Moikka, mä oon Oona. Lähdetään tänään ekana leikkiin vesi nousee leikkiä. Eli mä huutelen täältä jonkun eläimen ja sitten te tarvitte tähän jonkun maton tai patjan tai voi ottaa vaikka sohvan, mikä on teidän semmoinen oma saari ja turvapaikka. Sitten aina lähette täältä saarelta ja mä sanon vaikka, että vesi laskee ja sit voi lähteä vaikka kirahvit tai puput liikkeelle, niin sitten lähette kirahvikävelyllä tai puhuloikilla tai mitä ikinä mä sanonkaan täältä, niin lähette vaelteleen siinä lähiympäristössä. Ja sit kun kuuluu vesi nousee, niin pitää äkkiä juosta tänne saarelle turvaan, ettei jää sinne veden vangiksi. Jes, otetaan ensin vesi laskee ja kirahvit lähtee täältä liikkeelle. Oikein kurkotatte korkealle, niin kuin kirahvit, laitatte kädet suoraksi ja leuan ylös ja tosi korkealle. Ja vesi nousee ja sitten äkkiä juokset tänne matolle turvaan. Jes, ja sitten taas vesi laskee ja täältä lähtee karhut liikkeelle. Karhut on oikein väsyneitä ja ne täältä ne venyttelee kaikki raajat suoriksi. Ne on just herännyt talviunilta, ne on tosi suorajalkaisia karhuja ja ne vaeltelee täällä. Ja sitten taas vesi nousee ja karhut äkkiä turvaan. Yes. Sitten vesi taas vähän laskee, niin pääsee kukot täältä liikkeelle. Kukot nostelee täältä ylväinä polvia, niillä on tosi hyvä ryhti ja kädet sivulla. Ja muistatte aina pysähtyä tänne niin, että sais valokuvan aina tästä asennosta, kun on polvet ylhäällä. Ja vesi nousee ja äkkiä kukot turvaa. Sitten vesi laskee ja lähtee täältä sammakot liikkeelle. Sammakot pomppii tosi korkeita pomppuja. Ne on sellaisia pieniä sammakoita, jotka menee tuolla maastossa. Ja vesi nousee ja sammakot äkkiä turvaa tänne saarelle. Jes, ja vesi laskee vähän sen ja ravut lähtee liikkeelle täältä oikein korkeille pyllyjä. Ravut nostaa ja nyt kun on vappu tulossa, niin mietitte, että teillä on siinä tässä mahan päällä siman asia. Sen pitää pysyä ihan paikallaan, menette niin tasaisesti. Ja vesi nousee ja äkkiä ravut turvaa. Hyvä. Ja sitten taas vesi laskee. Ja hiiret lähtee täältä menemään. Niillä on isot korvat ja ne sipsuttaa täällä tosi matalalla. Ne on oikein pieniä hiiriä. Ja vesi nousee. Hyvä. Sitten vesi laskee ja puput lähtee täältä pupuloikilla liikkeelle. Jes, ja vesi nousee. Hyvä. Sitten voitte käydä hörppäämässä pikkasen vettä, jos teillä on vaikka juomapullo siellä mukana. Jees, sitten seuraavaan leikkiin tarvitte ilmapallon tai jonkun muun pallon, että jos vaan kotoa löytyy, niin käykääpäs sieltä äkkiä hakemassa, niin saatte tämän leikin leikittyä. Jees, eli vapputeeman kunniaksi meillä on täällä ilmapallot. Otetaan ensimmäisenä tarkoituksena on siis, että ilmapallo heitetään tosi korkealle ilmaa ja sillä aikaa pitäisi kertää nopeasti tekee jotain juttuja, mitä mä täältä sanon. Eli ensin heitetään ilmapallo tosi korkealle ja käydään istumassa ja yritetään saada ilmapallo kiinni. Eli tosiaan ilmapallo ei saa osua maahan ollenkaan. Hyvä. Sitten seuraavaksi heitetään ilmapallo ja koitetaan kerätä käymään polvilla. Eli heitetään ilmapallo korkealle, käydään polvilla ja otetaan ilmapallo kiinni. Jees, hyvä. Seuraavaksi heitetään ilmapallo tosi korkealle ja koitetaan käydä selällään. Eli ilmapallo korkealle. Selällään. Just sain ilmapallon kiinni. Jes. Koittakaa olla tosi nopeita, että saatte ilmapallot kiinni, niin ne ei osu sinne lattiaan sitten ollenkaan. Hyvä. Käydään seuraavaksi mahallaan. Eli ilmapallo ylös mahallaan. Ja ilmapallo vielä kiinni. Just sain sieltä viimeisillä ilmapallo. Sitten pitää käydä kontillaan. Eli molemmat kädet maahan, polvet maahan. Kokeillaan. Saanko vielä kiinni? Eli ilmapallo ylös, kontillaan ja kiinni. Jees. Hyvä. Sitten kokeillaan, että
kerkeenkö mä käydä keräpäällä seisomassa. Eli ilmapallo ylös, keräpäällä seisonta ja ilmapallo. En saanut kiinni. Tää oli vähän liian vaikea. Jes. Ja voitte vielä, jos keksitte jotain muita, niin kokeilla siellä heitellä kotona ilmapalloa ja katsoa saatteko kiinni. Jes. Hyvä. Sit jos sä saatte sieltä iskän tai äitin otettua mukaan tai siskon tai veljen siihen jumppaan mukaan, niin tehdään vähän pari juttuja. Eli otetaan taas se ilmapallo tai joku muu pallo tai voi ottaa vaikka sohvatyynyn, jos ei löydy palloja. Ja lähdetään kantaan sitä kaverin kanssa. Eli laitetaan ensin mahat vastakkain, ilmapallo siihen väliin ja koitetaan pudottamatta ilmapalloa kävellä. Otatte vaikka sieltä jonkun semmoisen pätkän, minkä pystytte ottaa, paljonko teillä on tilaa ja koitat kantaa sinne. Koitatte olla pudottamatta palloa. Otetaan sitten selkien välissä. Eli jos laitatte pallon tänne ja lähdette sieltä, tää on jo vähän haastavampi. Koitatte mennä ihan samaan tahtiin ja päästä sen pätkän loppuun tiputtamatta palloa kertaakaan. Hyvä. Sitten kokeillaan seuraavaksi, että laitetaan päiden väliin. Eli laitetaan päät yhteen ja lähdetään täältä kävelee. Koittakaa olla pudottamatta palloa. Menkää niin rauhassa, että saatte tehtyä sen. Jees, ja hyvä. Otetaan vielä kylkien väliin, että menette tälleen vierekkäin. Ja lähdette tästä kävelemään. Tässä on helppo, jos on samanpituinen, mutta ei haittaa myös, jos on vähän pituisella. Jees, hienosti. Tähän tarvit hyppynarun tai jonkun 2 metrin pituisen narun suurin piirtein. Jos ei löydy narua, niin voi tehdä myös ilman. Eli ensin otetaan 10 hyppyä eteen. Ja koittakaa pitää jalat yhdessä ja nilkat ojentu. Ja sitten 10 taakse. Hyvä. Sitten voi kokeilla ristiin. Tämä voi olla vähän haastavaa, mutta kokeilkaa. Eli auki, ristiin, auki, ristiin. Näitä voi myös kokeilla 10. Ja välissä voi laittaa vähän jalkoja koukkuun, jos tuntuu, että se ristiin ei mene muuten. Hyvä. Sitten osalla voi olla vähän kova lattia, mutta voi kokeilla tehdä täältä tuplia, että naru pyörisikin 2 kertaa yhden hypyn aikana. Niitä voi kokeilla sen suurin piirtein 10 kertaa. Sitten voi vielä tehdä täältä jalan nostoa. Jokaisella kerralla polvi nousee. Tai molemmat polvet nousee 10 kertaa. Jes, sitten voi käydä juomassa. Hyvä. Lähdetään sitten tekemään lepakkoseisontaa, mikä on monelle tuttuja kotisaleita sieltä lepakkoleikistä. Eli voitaisiin aika vähän venyttää käsiä, eli laitetaan kädet tänne seinälle ja kurotetaan täältä oikein pitkälle, niin saadaan tosi notkeita lepakoita tähän lepakkoseisontaan. Voitte vähän täältä joustella kohti seinää. Jes, hyvä. Eli lähdetään sitten lepakkoseisontaan. Eli pistetään kädet tänne lattiaan ja koitetaan jaloilla kipittää oikein korkealle täältä seinää pitkin. Ja sitten voidaan vähän jaloilla kävellä ja käsillä kävellä kans. Ja käydään täällä lepakkoseisonnassa ja sitten kävellä pois. Eli jos lepakkoseisonta on ihan helppo, niin voi koittaa kävellä tosi lähelle seinää niin, että kädet olisi vaikka täällä ihan kiinni seinässä. Mutta jos tuntuu vähän vaikealta, niin sit voi jäädä vaikka tänne vähän kauemmas. Tääkin on tosi hyvä alku. Ja sitten jos tuntuu helpolta, niin voi lähteä kävelemään tänne kohti seinää ja käydä täällä. Ja kävellä sitten pois. Tehdään vielä 2 kertaa yhdessä tommonen kävely tonne ylös asti. Voi kävellä siihen asti, mihin itse pääsee. Eli täällä taas nostaa jalat seinälle ja lähdetään kipsuttaan pikkuhiljaa kohti seinää ja kävellään pois. Välissä voi vähän ravistella ranteita ja pyöritellä ja näin. Ja sitten mennään vielä 5. kerta yhdessä. Eli lähdette täältä kiipeen kohti lepakkoseisontaa. Kuinka lähelle seinää pääset ja sitten tullaan pois. Jes, hienosti sujuu teillä.
Jatketaan sitten vapputeemalla, leivotaan vähän munkkeja. Eli otetaan täältä meille munkki taikina tuohon jalkojen päälle ja sitten otetaan kaulin. Ja otetaan kaulin tähän käsiin ja lähdetään kaulimaan sitä munkki taikina. Tästä koetat saada tosi ison taikinan kohti tänne varpaita. Koetat saada niin pitkälle, että menisi tänne varpaisiin. Ja sitten leivotte sitä vähän toiseen suuntaan. Käydään täällä, leivotaan. Käydään ihan selällä asti, leivotaan tänne asti. Ja sit noustaan taas ylös ja jatketaan leipomista tänne varpaisiin. Ja leivotaan vielä vähän, että saadaan niin paljon munkkeja, että tulee ihan melkein paha olo, kun syö niin monta munkkia. Ja taas leivotaan tänne ylös asti ja vielä vedetään kerran varpaisiin. Yes. Sitten avataan jalat ja käännetään munkkitaikina toisinpäin. Meillä on nyt tässä pitkä munkkitaikina. Koitetaan saada se yhtä pitkäksi toiseen suuntaan. Eli otetaan taas kaulin käteen ja lähdetään leipomaan munkkitaikinaa toiseen suuntaan tänne. Kurotetaan tosi pitkälle. Kuinka pitkälle saatte vähän tuonne sivuille, niin saadaan joka suuntaan taikinaa. Ja tännekin leivotaan pikkasen. Noin. Ja sitten mennään taas tänne pitkälle tänne asti. Ja jos vähän tuonne ulkopuolellekin tuolta ja nyt meillä on tosi iso munkkitaikina, ihan valtava munkkitaikina, niin sieltä voidaan sitten syödä hyviä munkkeja. Sitten me ollaan laitettu munkit tänne uuniin ja meillä on tuolla uuni ja se jatkuu tuonne pitkälle ja otetaan ne uunista pois, ettei ne pala. Sitten meillä on tässä salmiakin muotoinen kulho, missä on täynnä sokeria, eli otetaan täältä munkkiuunista, kurotetaan tosi pitkälle ja laitetaan se tähän sokeriin. Ja taas tuolta kurotetaan kaikki munkit pois uunista ja laitetaan taas tänne sokeriin. Ja tuolta vielä muutama munkki sokeriin tänne. Näin tässä on meillä oikein hyvä kulho. Muistetaan jalkapohjat täällä yhdessä, ettei näistä sokerit karkaa. Ja täältä taas munkki, laitetaan sokeria. Vielä viimeinen tuolta kurotetaan tosi pitkältä ja laitetaan se munkki sokeriin. Jes, ja nyt ne munkit on siellä sokerissa ja ne pitää vielä pyöräyttää sieltä, niin otetaan tästä jaloista kiinni ja ollaan itse niitä munkkeja. Miettikää, että te olette siinä sokerissa ja pyöritelkää siellä niin, että joka paikkaan munkkeja tulee sokeria. Pyöritte sieltä selän kautta ja sit tulee ne oikein makeita ja hyviä sokerisia munkkeja. Ja vielä mennään pari kierrosta, mennään vähän toiseen suuntaankin, saadaan kaikkialle sokeria. Yes. Hyvä, nyt meillä on oikein hyvät sokeriset munkit, niin nyt pistetään vaan suut makeiksi ja syödään vähän munkkeja. Hyvä, lähdetään sitten tekemään täältä aaltoja ja selän avauksia. Eli teette täältä pyöreällä selällä alas ja oikein pyöreällä selällä ylös. Eli ensin notkistat täältä ja sitten pyöristät. Teet 8 aaltoa ja joka kerta yrität nähdä sen takaseinän tuolta, kun taivutat taakse. Ja siellä 4. Ja 5. Niin iso liike, kun vaan saatte sieltä selästä. 6. Ja 7. Ja 8. Yes. Sitten toiseen suuntaan, eli ensin pyöristät leukarintaa, pää kohti lattiaa ja sitten avaatte rintakehän oikein isoksi kaarevalla selkää ylös. Ja uudestaan täältä, koitat taas niin ison liikkeen saada tehtyä, kun vaan pystytte. Eli 8 kertaa näitä. Ja 4, olisiko lähdössä tästä. Yes, ja 5. Ja 6. Ja 7. Ja vielä viimeinen. 8. Yes. Jos tuntuu, että täällä on selkä hyvin auki, niin sit voidaan lähteä tekemään siltaa. Eli tästä laitatte jalat suurin piirtein hartian leveydelle. Laitatte kädet tässä kans hartian leveydelle. Ja lähdetään siltaan nousu. Eli nostetaan 8 kertaa tänne siltaan. 1, 2. Ja käykää aina pyllyllä siellä lattiassa ennen kuin lähdette nostamaan siltaa. 4, 5, 6
7 ja 8. Yes. Sitten lähdetään sillassa tekemään pitoja. Jos on oikein notkea selkä, voi laittaa jalat yhteen ja koittaa suoristaa jalkoja. Voi myös tehdä jalat auki ja koukussa. Eli nostetaan jalat siltä. Ja voi laittaa jalat yhteen suoriksi ja pysyy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ihan alas. Yes. Hyvä. Sitten voi tehdä vielä lisää siltapitoja, jos siltä tuntuu, mutta voi jättää tuohon yhteen, jos tuntuu vaikka päässä tai selässä. Yes. Yes. Otetaan sitten semmoista leikkiä kuin laita joku maahan. Eli mä sanon täältä, että laitetaan vaikka 2 kättä ja 1 jalka maahan, niin teidän pitää koittaa miettiä, että on 2 kättä, 1 jalka, eli sehän olisi silloin tämmöinen. Eli teette sen, mitä mä sanon täältä, ja koitatte niin nopsaa saada ittenne siihen asentoon kuin vaan mahdollista. Elikkä, otetaan ensin, laitetaan 2 jalkaa ja 1 käsi maahan. Mä annan teille hetken aikaa miettiä, että miten se menee, ja näytän sitten kohta. Eli 2 jalkaa ja 1 käsi. Yes. Eli täältä 2 jalkaa ja 1 käsi, niin sen voi tehdä vaikka näin, tai voi tehdä vaikka tällä lailla. Siinä on vähän monta vaihtoehtoa. Yes. Otetaan sitten 1 jalka ja 2 kättä. Eli koittakaa saada 1 jalka ja 2 kättä. Eli senhän voi tehdä vaikka täältä 1 jalka ja 2 kättä vaan. Hyvä. Otetaan sitten 1 peppu ja 2 kättä. Eli laitatte 1 peppu maahan ja 2 kättä. Hyvä, ootteko saanut valmiiksi? Jees, eli täältä peppu ja 2 kättä. Jalat pitää muistaa nostaa ilmaan. Hyvä. Sitten tehdään pää, 1 käsi ja 2 jalkaa. Nyt onkin vähän vaikea. Eli pää, 1 käsi ja 2 jalkaa. Eli laitat täältä pään maahan, toinen käsi ylhäällä, 2 jalkaa ja 1 käsi. Yes. Hyvä. Seuraavaksi otetaan 1 käsi ja 1 jalka. Eli 1 käsi ja 1 jalka maahan. Mut ei tarvitse koskea ollenkaan. Eli sen voi tehdä täältä vaikka näin, tai sitten voi tehdä näin vai. Silleen, että on vaan 1 käsi ja 1 jalka maassa. Yes. Otetaan 1 jalka ja 1 pää. Mahtaakohan onnistua? Kokeillaan 1 jalka ja 1 pää. Eli täältä jalka ja pää. Koittakaa tasapainotella niin, että kädet ei osuisi ollenkaan maahan. Yes. Se voi olla vähän vaikea. Hyvä. Sitten otetaan 1 selkä, eikä mitään muuta. Eli missä on selkä? Muistakaa, 1 selkä osuu maahan. Yes. Eli täältä. Ja kädet jää olla tosi korkealla ilmassa niin, ettei osu pääkään maahan. Yes. Hyvä. Sitten otetaan vielä vikana maha ja 2 kättä. Eli laittakaa maahan maha ja 2 kättä. Onko valmista? Eli täältä vatsa, jalat ilmaan ja 2 kättä. Nostakaa jalat niin korkealle, että jalat ei osu ollenkaan. Mun puolesta nähdään taas joskus ja hyvin reenattu.